Ja laitan tähän väliin nyt se maininta, että tämä video ollaan yhteistyössä tehty Urjalan kunnan kanssa. Tervehdys! Ja terveiset Urjalasta. Tossa liki kukonaan lauluaikaa hyppäsi Karkkilassa ransuun uuteen pillaripiiliin ja otin suunnaksi Urjalan tori. Tossa torin läpi sitten pyöräilin, kun halusin, niin pitihän siitä kesän toiset mansikat sitten hakea ja käydä korvapuustikahvit hörppäämässä. Ihan vilkas pieni söpö kesätori ihan tossa noin Urjalan keskustassa ja tossa hienon vanhan kirkon kupeessa. Niin siinä oli mukava hetkeksi aikaa istahtaa ja Urjalan torielämää katsella. Kuunnella paikallisten höpötyksiä ja vähän silmittyä retkentekoa. Mutta juuri äsken hyppäsin Satulaan. Tässä ei olla juurikaan matkaa vielä taitettu. Varmaan kilometrin verran, jos sitäkään. Ja nyt olisi tässä tiedossa semmonen yhden yön retki. Piirtelin semmosen reippaan 100 kilometrin gravellenkin tänne Urjalahuudeille ja katsotaan minkälaisia maisemia Urjala tarjoaa. Ainakin reitille osuu kansallismaisemaa paljon. Koska Väinölinna on kotoisin täältä näiltä kulmilta ja osittain mennään Väinölinnan reittiä pitkin. Niin höpötellään Väinölinnan jutuista sitten myöhemmin. Enpähän mä niistä paljon tiedä, mutta sen verran tähän alkuun ainakin, että toi Väinölinnan kuuluisa romaani Täällä Pohjantähden alla sijoittuu tänne Urjalan maisemiin. Joka sen kirjan on tarkemmin lukenut, niin kannattaa ehkä tulla täällä käymään. Tänne järjestetään sille reitille erilaisia retkiä, opastettuja retkiä, niin sitten saa niistä enemmän irti. No niin. Kilometri 300 metriä poljettu ja päästiin hiekkatielle. Ai. Se on kesän kauneimmillaan. On niinku upean näköistä. Luonto on vehreimmillään, niin oli kyllä mainio ilma lähtee ajelemaan. Ja miksi mainio ilma, niin kyllä nyt kannatti säätiedotuksia tosi tarkkaan katsoa, että milloin retkelle lähtee. Tää, niin kuin tiedätte, niin tää kesä on ollut aika vaihteleva ja monipuolinen. Tääkin oli vähän kintallaan, kun joku myrskyrintamakin tästä ohi meinas pyyhkästä, mutta sitten se kerkesi mennä tästä ohi ja suuntaan nyt tonne itään päin, niin pitäisi lujemmilta myräkkätuulilta nyt selviytyä, mutta se varmaan kumminkin aika tarkkaan kannattaa katsoa tulevana yönä, että mihin se riippumaton ripustuu. Jotta tervetuloa mukaan tämmöiselle soratieretkelle tällä erää ja pysy tarakalla. Jää ihmettelemään, että mitä Urjalan hiekkatiet tarjoaa. Ensipuraisu on ainakin valloittavan näköinen. Ei muuta kuin ettepäin. Reissu alkoi tosi hyvin. Lähdin sitten jälkeen väärään suuntaan. No, eihän se olisi mitään haitannut, mutta mukava mennä nuolten osoittamaan suuntaan, mihin toi navi näyttää. Että
eikä se koko ajan valita, että käänny ja käänny. Niin. Mennään reittiä oikeaan suuntaan niin kuin se ollaan piirretty, niin tuli tommonen 5 kilometrin sakkolenkki. Joten hyvä alkulämpö. Hyvä alkulämpö retkelle. Ai. Mutta ei se mitään. Joo. Koska lepposastihan tässä saadaan mennä, niin ei ole kilometrejä tuupattu näitä päiviä täyteen, niin saa rauhakseen mennä ja ihmetellä ja ihastella. Aika makeen näköinen tämmönen koivukuja tässä, kilometrin pätkä varmaan, niin on ilo pistellä eteenpäin. Välillä toi tuuli meinaa vastaan kyllä lykätä aika tehokkaasti, mutta ei anneta sen haitata matkan tekoon. Eli jos lähdet tätä kyseenomaista jälkeen, löydät videon kuvauksesta linkin, mistä voit ladata tän, niin siitä torilta kun lähet kirkkoa kohti, niin käänny oikealle ja lähde seuraamaan siitä. Niin sit meet samaan suuntaan kuin minä. Jes. Nyt paremmalla onnella eteenpäin. No en pitkälle päässyt polkemaan. Oli pakko pysähtyä, sen verran viehättävän näköinen paikka. Tai itse asiassa mä huomasin ton hirven tuolla ensiksi. Niin se sitten kiinnitti mun huomioon, että oli pakko lähteä tonne pihan poikki ihmettelemään, että mitä kaikkea siellä on. Metsälinnan kartano siis tuli vastaan tohon ja pidin tässä semmosen pienen tauon. Jalottelin vähän tuolla pihamaalla. Ja reittihän osoittautui heti snadisti seikkailuhenkiseksi. Tuommoista pellon laitaa vanhaa metsätietä pitkin tultiin. Oli vähän päässyt heinittymään ja oli paikoin aika kostea, mutta hyvin sieltä läpi päästiin ilman mitään ongelmia. Mutta Metsälinnan kartano oli hieno. Kiinni se oli, ei siellä niinku elämää näyttänyt olevan. En tiedä mikä on talon tarina. Mutta niin makeita puutöitä, tommosia veistoksia tehty sinne pihalle ja pupukin oli kiikussa siellä. Jotenkin mainio fiilis kyllä nyt. No, aina mä yritän retkillä olla, ettei ole kiire minnekään, mutta nyt jotenkin erityisesti semmonen fiilis, kun tosissaan ei oo monta kymmentä kilometriä tälle päivälle, että jos sen 6-70 maksimissaan tänään tekee matkaa, niin se riittää. Niin ei ole niinku kiire yhtään mihinkään. Saa rauhassa pysähdellä ja kuvailla juttuja. Tosi makea fiilis.
Joten jatketaan fiilistelyä. Ei muuta kuin ettepäin. Palane kansallishistoria nähty. Väinölinnan syntymäkodin paikka. Luin infotaulua tossa, ja missä myöskin on kartta tänne. Et kattokaa sitä, jos niin kuin mielitte näille huudeille tulla. Niin luin siis siitä ilmoitustaulusta, että Väinölinnan kertomaa. Täällä on joku kyläkoulu ollut tossa vähän matkan päässä ja hän on sitten ton vuoren yli pikkupoikana siitä oikassut kouluun. Mitenköhän se siinä jotenkin sanoi, että päivä alkoi vuorenvallotuksella. Mutta mikä siinä itteen niin kuin liikauttaa syvältä on toki se, että kuinka niin kuin merkittävä osa luonto, suomalainen puhdas luonto monimuotoisuudellaan on ollut kaikille. Ja varsinkin sitten niin kuin suomalaisille taiteilijoille, olkoon sitten maalareita tai kirjailijoita, niin luonto ja sen tarjoamat elämykset niin on inspiroinut kyllä paljon. Niin, ja pitihän sinne vuorelle sitten itekin kavuta. Vähän maisemia ihmettelemään. Sekin on aika vinkeä ajatus, että mitä ei ikinä oikein tuo ajatelleeksi, että missä tahansa sitä kuleksiikin ja maisemia käy ihmettelemässä, niin että kuka niissä samoissa jalansijoissa on vuosisatojen saatossa seissyt. Ihastellut samaa maisemaa. Eilen tein vähän niin kuin viime hetken reittisuunnitelman muutoksia vielä tähän, kun hokasin, että täällä on tämmönen Väinölinnan reitti, niin lisäsin semmosen pienen kiepauksen. Niin niitä pitäisi tässä alkaa kohta tulemaan vähän enemmänkin. Jotain vanhaa torppaa ja jotain linnoitusta. Niin katsotaan, jos ne näppärästi silmien väliin osuisi tässä. Matkaa ei ole vasta tehty kuin 15 kilometriä. Ja siinäkin on se 5 kilometrin sakkolenkki, niin ihan tossa niinku Urjalan keskusta kieppeillä on kyllä monenlaista nähtävää. Vaikka semmoselle mummopyöräpäiväretkelle. Täällä pärjää ihan minkälaisella vekottimella vaan. Noin, kohti Urjalaa takaisin. Päästiin vähän pikitien makuunkin. Joten jatketaan matkantekoa.
Kävipä hyvä tuuri. Ajelin jotain tietä pitkin ja katsoin, että lintutornin kyltti ja lähdin sitä sitten katsomaan. Meinasin jo kääntyä takaisin, kun tuntui vähän pitkältä tää matka tänne, mutta onneksi tulin. Aivan hiivatin hieno lintutorni. Tosi tuulinen nyt, että sinne mä en kauaksi aikaa jäänyt ihmettelemään, mutta pikkasen tovin siinä maisemia kattelin. On kyllä komea pytinki. Ja tuossa parkkipaikalla sit oli vielä niin lappu, tai kyltti siis, että tänne suuntaan niin käymälä ja tulentekopaikka. Niin sain tulet raapastua kasaan, koska alkaa nälkä kurnimaan. Mä otin tällä kertaa risukeittimen mukaan, mutta tossa ei ollut kirvestä eikä mitään halkumisvälineitä, niin sen verran sain raavittua tommosia vähän pienempiä puita tosta kasaan, että sain tuleet niillä kyhättyä ja ihan varmaan sen verran, että saa sapuskat keitettyä. Nyt mennään näillä kuivamuonilla, niin mulla on tää korvatunturin tattikiusaus, että tätä keitellään semmonen 7 minuuttia tossa noin, niin päästään sapuskoimaan. Näin, sain kupilkallisen sapuskaa. Kyllä tässä kelpaa evästaukoa pitää. Tämä on tämmöisessä pienessä niin kuin notkelmassa tässä tää tulentekopaikka, niin toi kova tuuli ei tähän niin nappaa edes kiinni. Mutta sen verran tuulenvire käy, että ei ole itikkaa. Tuossa halkovajalla jonkun verran pörräs, kun noita puita kävi hakemassa, mutta tässä ei näy ötökkää, niin saa rauhassa syödä sapuskan loppuun. Niin, mä syön tässä rauhassa. Kello raksuttaa 1. Matkaa ei olla hirveästi tehty, mutta aikaa ollaan saatu jo kulutettua. Niin retki täyttää heti tarkoitustaan. Mainio vahinko tosissaan tää kurvaaminen tänne, niin tuli vähän uusi paikka taas tutuksi. Jotta jatketaan sitten tien päältä, niin mä jatkan näiden maisemien ihastelua tässä ja sapuskan syömistä. Terveiset Urjalan kylältä ja Kivisakastilta. Ei tällä niinku pitkiä matkoja pääse etenemään, niin paljon nähtävää, että niinku muutaman kilometrin välein ollaan nyt pysähelty ihmettelemään, että mitä se Urjala tarjoaa. Toi Kivisakasti tossa on kauan seissyt. Komeen näköinen vanha pytinki. Mutta jos sitä nyt hypättäisiin taas satulaan ja jatkettaisiin matkaa. Joo, oiskohan siitä ollut siitä lintutornilta, niin mitäs täällä? Ulkoilureitti. Ai. No ei täällä pääse etenemään. Meinasin, otan mä tässä kuvan, vaikka se vähän kestääkin. Eli jatketaan kohta. Yes. Niin komea spotti.
maalaismaisemaa parhaimmillaan. Punamultainen vanha lato joen varressa ja mitä parhainta gravelia edessä, niin olihan siitä pakko jäädä kuvaa ottamaan. Niinhän siitä pari pyöräilijääkin sitten vilahti ohi. Morjes! Joo, Kivisakastilta lähettiin ja nyt mennään kohti sitä Väinölinnan tietä ja niitä tiluksia, mitäs tuolla tien varressa töröttää. Niin katsotaan, että kuinka pitkä matka nyt saadaan kampea pyöritettyä ennen kuin persaus taas satulasta nousi. Mutta kyllä on ollut niin kuin mainio reitti polkee. Myöskin sille, että jos sä niin kuin ihan lähet lenkille, niin tarjoaa kyllä vaihtelevaa ja kaunista maisemaa. Mutta myös semmosena niin kuin kulttuurikierroksena, jos ei ole kiire mihinkään ja haluaa ottaa niin kuin vähän rennommin, löysemmin pohkein niin sanotusti, niin tää reitti tarjoaa kyllä hitokseen nättiä maisemaa. 20 kilsaa ollaan niin kuin sieltä kirkolta ajettu nyt ja kyllähän tähän on mahtunut kaikenlaista. Kelpaa fillaripäiväkirjamiehen kampee pyörittää täällä, vaikka vähän tuuleekin. Mutta eipähän tuu kuuma. Mä en niistä helteistä ite niin välitä, että ennemmin tämmönen keli, olisiko joku 18 lämmintä kuin 25, niin nyt ei tarvii hikoilla kuin pie elukko. Kiva polkea raikkaassa säässä, eikä oo kylmä. Just täydellinen pyörähylkeli. Joten käärästääs hihat ylös ja annetaan losottaa ettepäin. Morjesta! Hyvin eksyttiin kyllä Väinölinnan reitillä. Tää oli oiva lisäys tuohon reittiin. Tuossa oli pappila, vanha pappila. Se on yksityisaluetta, niin en mennyt siihen pihaan sen enempiä kuikuilemaan. Sitten oli työväentalon kivijalka. Jäänyt vielä pystyy. Siinä kävi vähän ihmettelemässä ja kuvailemassa siinä pihan perällä. Oli niin joku vanha riihilato aitta jäänyt vielä pystyy. Vähän kävin siinä kuvailemassa ja aistimassa menneen aikojen tunnelmaa. Ja siitä sitten kivenheiton päässä oli tommonen vanha puolustuslinja. Joo, mä kävin myös kurkkaamassa. Jonkinmoinen juoksuhautahan siinä meni, ympyrän teki siinä mäen päällä. Palanen historia ja onpas taas hiivatin komea rakennus.
Tää on niinku jotenkin itelle tätä gravel-pyöräilyn suolaa kans. Tämmönen niinku tosi vanha rakennuskanta. Vanhoja hirsitaloja. On tosi upean näköistä maisemaa tämmöisessä vehreessä. Mikä tää on? Palokunnan talo. Joo. Siis tosi idyllinen reittipätkä. Tossa nyt oli semmonen varmaan 10 kilometriä mainiota hiekkatietä vaan poljettavana, missä ei sen kummallisempaa ollut, mutta sitten kun käännyttiin taas tuohon Väinölinnan reitille, niin alkoi noita vanhoja rakennuksia olemaan ja infotaulua, niin oli mukava vähän pyssää ja katsella ja ihmetellä, että miten täällä ollaan elelty mennä aikoina. Joo. 30 kilometriä ollaan reittiä poljeskeltu ja aikaakin ollaan saatu tuhlattua 4 tuntia. Yhteensä 35 kilometriä ollaan taitettu matkaa. Siinä on se 5 sakkolenkki ja 3 tuntia 50 minuuttia ollaan tehty matkaa. Joten kiirustahan tässä ei olla pidetty. En tiedä kuuluuko mikin välityksellä, mutta kyllä tänne mettäänkin tää tuuli välillä ottaa kovin. Puhuri käy. Ai, ja lisää tulee. Mikäs meillä täällä on? Itellisen Pirtti. Käydääs vähän ihmettelemässä tätäkin. Semmoinen. Itellisen Pirtti. Itellisen Pirtti, joo. Olipas vaan mainio taukopaikka. Siinä oli sitä vanhaa henkeä. Oikein niinku saavikaupalla. Oli mukava viettää tuossa tovia vähän ihmetellä nurkkia. Katoin, että siellä oli pelargoniatkin sisäpuolella, niin kai tonnekin joskus pääsee sisälle ihmettelemään, että miten se on ennesaikoina toi elämä ollut. Joten jatketaan nyt sitten matkantekoa näissä uskomattoman upeissa maisemissa. Kyllä keli hellii. Ihan uskomattoman vehreitä ja upeata rauhallista hiekkatietä. Tässä on saanut niin varmaan se
10-15 kilsaa, niin ajella ihan keskenään. Ei ole tarvinnut autoja väistellä, kun niitä ei ole näkynyt. Rauhaisaa matkantekoa ollut ja sitä toivottavasti jatkuu eteenkin päin. Joten ei muuta kuin eteenpäin. Oi, ja termos. Jostain syystä vähän reiden päässä tuntuu. Niin ajattelin vähän ottaa evästä, josko on vähän energiat vähissä. Snickersin mittainen tauko. Ai. Kiimamäen tietä ajelin tossa. On siinä tietä ja paikkaa nimellä paiskattu. Mistäköhän se on saanut nimensä? Joo. Ai. Joo, rauhallisena jatkuu meno. Yhden auton on nähnyt. Tässä näin niinku sit kun viimeksi on ollut puheissa. Mutta vähän poweria. En oikein yhtään tiedä noita seuraavia pisteitä, että tuossa on tulossa se leirintäalue ja semmonen viinitila. Niin mahdollisesti. niin katsotaan mitä reitti tuo tullessaan. Mä en ole ihan varma, että kummin päin tää lähestyy. Ja onhan sillä sit se Nuutajärven Lasikyläkin, niin niitten pitäisi jossain kohti tulla vastaan, niin ajattelin käydä sit ihan kunnolla syömässä jotain evästä. Jos siellä vielä on mikään auki. Kello raksuttaa kumminkin 3:15 nyt. Joku ei tiedä yhtään paljon siinä on matkaa, että kauan tässä matkaa tehdään. Mutta ei se hätä ole sen näköinen, että jos ei sieltä sapuskaa saa, niin sitten lyödään taas keitin tulille ja tehdään sitä. Että kyllä mä oon varautunut ruualla, ettei täällä tarvii niin kuin nälissään olla. Mutta nyt Snickersin mittainen tauko ja sitten jatketaan. Käteni osoittamaan suuntaan.
Morjesta. Matka on edennyt hyvin. Lepposta polkemista, niin kuin tähänkin asti, ja kävin pyörähtämässä tuossa Kajaniemi-kämpingissä. Siellähän mä kävin tuossa joku tovi sitten, kävin pitämässä pienen esittelyn niin kuin bikepackingista, ja silloin kierrettiin toi Rutajärven rundi. Ja sillä rundilla on nyttenkin, ja silloin jäi käymättä tässä Kajapakan viinitilalla, niin tulin tähän pienen tauon pitämään, ja pakkohan se oli niin kuin paikallista viiniä lähteä maistamaan, niin puolimakea karviaisviini. Karviaista kasvatetaan tuossa viereisellä pellolla ja loistavaa viiniä. Kippis. Ai. Tästä ei pitkä matka enää olekaan tuonne Nuutajärvelle. Ja siellä on se Lasikylä. Ja toivon, että siellä mä saisin sitten kunnollista sapuskaakin. Mutta niin kuin sanoin, niin safkat on mukana, niin ei tässä niin kuin syömättä jäädä. Ei nälkää nähdä. Mutta tässä mä pidän ihan hyvän mittaisen tauon. Nautin tämmöisestä tuulettomasta ravintolan seinustasta ja nautin lasillisen viiniä. Ja pakko oli ottaa vielä tommonen paikallisen Panimon Narvan Kiulu Pale Ale testiin myös. Niin naatin tässä tovin ja jatkan sitten retken vääntämistä. Joten näihin makuihin palataan sitten taas tuolla tien päällä. Se on moro. Hei, suuri kiitos. Moro moi. Näin. Sitä päästiin jatkamaan Nuutajärveltä matkaa. Täällä on joku happeninki kylillä. Joku happeninki on kylillä. Musaa kuuluu ja tuollakin on parkkis täynnä autoja. Katsotaas vähän. Suoraan me jatketaan matkaa. Joo. Jätetään nyt festarit sikseen ja me jatketaan leiripaikan etsimistä. Suoraan Soralle. Yes. Kyllä tuli niinku eväspaikkaan. Aika maukas pizza tuli vetästyä tossa virvokkeen kanssa. Niin kyllä kelpaa. Tää on kyllä jotkut isommatkin keimit. Telttoja ja autoja ja kaikkea. En tiedä mikä paikallistapahtuma täällä oikein on menossa. Oishan tässä päivällä mittaa, että pitäisiköhän jäädä sittenkin vähän niinku juhlan päälle. No ei. Nyt ollaan retkellä. Sielläkin tien päässä mielenkiintoisen näköinen rakennus. Mikäköhän pulju täällä on? Nuutajärven kartano. Täälläkin olisi joku taidenäyttely ollut. Tehdään nyt vaan kunniakierros. No, hyvää iltaa.
Täällähän riittää vanhaa rakennusta enemmänkin. Varmaan on tilukset jos minkäkin näköiseen tapahtumaan. Jos karttaa vähän tutkailiin, niin tämän tien pitäisi kaartaa tuohon veden ääreen ihan just niin. Tämmönen poikkitie. Kuinka vähän virallinen reitti tää nyt on? Hauttosen omat reitit. Tästä joku jälki on menee, kun karttakin ollaan piirretty. No niin, päästiin pieneen seikkailuun heti kärkeen. On tätä uraa pitkin joku muukin mennyt. Niin kai tästä mekin päästä. Mut joo, karttaa tosissaan tuossa tutkailin ja siellä viinitilalla juttelin niitten omistajien kanssa, että olisiko vinkata jotain hyvää leiripaikkaa. Niin ne ei kehunut tätä itse Nuutajärveä ollenkaan. Saattaa olla sinilevää. Niin se kannattaa nyt tässä kohti ohittaa. Ja seuraavaa leiripaikkaa mulla olisi semmonen 30 kilsaa. Mitä niinku kartasta ihmettelin. Et vähän niinku ehkä toivon, että ei tarviisi tähän iltaan 30 enää ajella. Niin vähän pidän silmät auki, jos tulee joku sopivan näköinen leiripaikka, niin siihen mä sitten alan riippumattoni ripustamaan, mutta niin, koska itsellä on aika tarkat kriteerit noille leiripaikoille, niin saa nähdä, että löytyykö tästä välistä semmoista, mihin voisi riippumattonsa ripustaa, koska asia 1, siellä pitäisi olla järvi, että pääsis vähän pulahtamaan. Päivän pölyt pois ennen kuin riippumattonsa päänsä humauttaa. Ja sitten voisi vielä aamuinillakin käydä. No, se on se tärkein ja ainut, koska kaikesta muusta voi joustaa. Mutta jos hyvä tuuri käy, että siinä olisi niinku tulentekopaikka, niin saisi sitten vähän iltapalaa väännettyä. Täällä on kyllä kyläläiset liikkeellä. Jonkin sorti isompi tapa. Ai, tuolla olisi laamoja. En lähde niitäkään kuvaamaan. Pääsisiköhän tosta? No käydään katsomaan. Värikkään näköistä jengiä liikkeellä. Käyvääs mulkaisemassa. Eihän tässä kiirettä tänään pidetty, niin ei pidetä nyttenkään. Niin annetaan sen verran myötästä. Yllättävän paljon elämää tuolla tien päällä on näkynyt. Peuroja jonkin verran ja muutama jotain haukan tyyppistä lintua. Nää on ihan kesäkarvassa täällä. Näyttiäiset. Huhuu! Ja siinä oli oja. Ai saatana. Näpsäkkää. Ja nyt on tossut märkänä. Rapatessa roiskuu ja sukat välillä kastuu.
Hyvä. Mitä? Hyvä tuulisia ihmisiä. No niin. Täällä matka jatkuu tossut märkinä. Joo, mut tuli nähtyä laamoja läheltä. Mikäs sen tärkeämpää? Joo. No, näillä mennään. Mitä annetaan. Navigaattorikin meni sekaisin. Venä taas nyt toi, että ollaan ajoin ohi. Ajoin ohi. Siitä laumaristeyksestä meidän piti kääntyäkin. Onpas vinkeet. Joo. Märät sukat sekoitti navigaattorin. Niin tohkeissaan olin noista elukoista, että ei tullut katsottua karttaa ollenkaan. Nyt sitten oikealla tiellä. Joo, mutta semmoset välihöpinät tähän väliin. Niin jatketaanhan me matkan tekoon ja katsotaan, mistä me se leiripaikka loppupeleissä löydetään. Joten ei muuta kuin eteenpäin. Säikähti. Niin ajatuksissaan pyörittää konteksti. Koira haukahti tuossa vieressä.
Rakas tervehdys Valijärveltä. Tänne se kumminkin kulku sitten minut jouti. Eli tää on se järvi, mihin sai vinkin sieltä viinitilalta. Oli tuossa matkan varrella yksi toinenkin järvi, mitä kävin kattoo, mutta siinä ei ollut riippumatolle paikkaa. Rannasta oli kaikki puut kaadettu ja ne viereiset mettät oli niin ryteikköisiä, ettei ollut mitään asiaa sinne. Mutta joo, nyt on riippari puitten välissä. Taas aika makeeseen lokaatioon sain. Tästä ihan uimarannan kupeesta sitten löytyi puut, minkä väliin sai leirin ripustettua. Oi, olipas siinä seikkailun täyteläinen päivä. Käydään nyt vaikka ei kaksi läpi toi viimeinen 30 kilsaa. Joo. Niin. Sieltä Nuutajärveltä lähdin, kun sain pizzan syötyä. Niin hyvillä energioilla. Jotenkin ihan uskomattoman hyvillä energioilla. Jotenkin se alkupäivä oli vähän reidelle tahmea. En tiedä mistä johtui. Olisiko ollut ihan vastatuuli, mikä olisi niin kuin vähän miehistä mehuja vienyt. Vähän oli jotenkin huonot energiatasot, en tiedä. Kun se meinas alkaa, tuntuu jo raskaalta. Ihmettelin sitä kovin, mutta sitten siinä Nuutajärvellä tosissaan pidin pitkän tauon ja sain vähän apetta sisään, niin johon alkoi kampi pyöriä, niin tämä viimeinen 30 kilsaa tuli jotenkin kuin siivillä. Hienoja rauhallisia hiekkateitä. Ei mitään niin kuin ihmeellistä, vaan niin kuin rauhallista, hienoa tietä, kauniita metsiä, aurinkopaisto. Pystyi vaan nauttia ja pyörittää kampea ja antaa polkupyörän mennä vaan eteenpäin. Oli kyllä huikea. Joo, mutta liki 80 kilometriä ja 8 tuntia. Et kyllä tohon niinku, varsinkin se alkupäivä siellä, niin kyllä niin rauhakseen otin ja tutkin paikkoja ja katselin ja kuvailin tosi paljon, niin aikaa sai kulumaan. Ja niin kuin nämä mun retket, niin ei näillä niin kuin kiirettä pidetä. No erikseen sitten ne sporttipyöräilyt. Nämä ei ole niitä. Nämä on retkipyöräilyä. Bikepackin touhuja. Joo. Pulahtamassa kävin tuossa järvessä. Raikasta oli ja märkää, mutta tosi kirkasvetinen on toi järvi. Hyvän vinkin sain, joten suuri kiitos siitä. Joo. Huomenna vielä jatkuu retki. Pitääpä vähän katsoa. Mä luulen taas, että mitäs se huijais. En taida tosta. Joo, kyllä mä luulen, että sitä niin kuin huomisellekin on ihan tekemistä vielä. Tiedät sitten. Se selviää tosissaan sitten huomenna, että kuinka paljon meillä on vielä matkaa jäljellä ja mitä reitti tulee pitämään sisällään. Tää päivä oli ainakin tosi makea. Tuolla on Urjala. Tuolla ollaan me. Niin, no voihan se olla, että tästä on enää se 30 kilsaa. Ja todennäköisesti se onkin. Kunhan vaan stressaan. Hieno lenkki. Tämä on kyllä mainio. Mä niin kuin ihan tietämättä oikeastaan mistään, mitä täällä alueella on, niin piirsin tämmöisen reittiehdotuksen, minkä sitten tonne Urjalan kunnalle näytin, että tämmöisen reitin voisin tulla tekemään, niin tähän reitin varrelle osui niin monta hienoa
kohdetta. Niin katsotaan, mitäs kohteita sitten huomenna nähdään. Mutta nyt mä vedän nopean iltapalan tässä ja alan nukkumaan. niin, jatketaan huomenna retkenvääntöä. Joten näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Se on hyvää yötä. Kas hyvää huomenta. Otetaan toi tosta edestä pois. Niin, ei häiritse niin paljon ylimääräiset letkunpätkät. Jes. Eli, hyvää huomenta. Yöllä oli aika viileä. En tiedä. Säätiedotuksen mukaan se meni alle 10, mutta en mä yleensä ole palellut tommosissa lämpötiloissa, mutta yöllä oli vähän holokna. Piti laittaa jo fleeseä kerraston päälle, mutta ja jalkoja särki jonkun verran, mutta siitä se sitten lähti ja 8 asti nukuin. Et hyvä ja rauhallinen yö takana loppupeleissä kumminkin. Pitkä arvo, että millä keittimellä sitä tälle retkelle lähetään. Ja sitten kaasukeiti ja kaasu ei tuntunut oikein mukavasti mahtuvan noihin kamoihin. Niin kaivoin pitkästä aikaa tämmöisen risukeittimen. Ups, mennään tulla vähän täyteen. Solo Stove risukeittimen, niin toi keitin menee tämän kattilan sisälle. Niin säästää hyvin tilaa. Nyt pitää syödä varovasti. Otan snadisti tosta vettä, jos se pikkasen tossa lämpenis vielä. Niin kevyt, tosi näppärä keitin kantaa mukana. Mutta hiivatti hidas. Tässä on tunkenut risua tänne alle. Että niin sai tuon sapuskaan keitettyä. Ehkä se, että niinku et tarvii vaan keittää se vesi, niin sit se on vähän nopeampi, mutta tovi tosissaan mennyt, että on saanut ruoan tehtyä. Mutta jälleen kerran, mihinkäs tässä on kiire? Lämmitän sen verran tossa vettä, että saa sit pikkasen paremmin tiskattua näitä astioita, niin eiköhän tuolla sen verran vedet lämpene, että saa huuhtastua enimmät muskat pois. Ai.
Lämpöisenä ja tyynenä alkaa tää päivä. Tyynenä verrattuna eiliseen. Eilen oli kyllä aikamoinen puhuri. Oli siinä eilisessä paikoin tekemistä. Sori, mulla on nämä aurinkolasit sen takia päässä, kun näissä on vahvuudet. Ei meinaa vanha mies nähdä ilman laseja enää mitään. Mutta niin, oli siinä hetkensä eilisessä päivässäkin, kun aika tasasta loppupeleissä, mutta oli sillä muutama semmonen epämääräisempi tienpätkä. Vähän oli mutaa ja kiuaskiveä ja kaikenlaista, mutta sitten tuossa niinku viimeiseksi vielä semmonen niinku holtiton ylämäki. Niin kyllä se vähän reiden päähän meinasi päivän päätteeksi ottaa. Mutta tässä tämmönen aamupala mulla Itä-Kairan pestopastaa ja sit sain sieltä viinitilalta. Se katsoi, että on niin nälissään ukko. Meni siis sinne ja kysyi ruokaa, mutta ei ollut ruokaa, niin otin viiniä ja oluen. Niin sit se vielä toi mulle pari tämmöstä näkkileipää. Yhden söin siltä istumalta, mutta toisen säästin tänne aamuun. Niin tässä on meikä mandoliini aamupala. Joo, kyllä se toinen Snickers kannattaa jättää vielä myöhempään. Ei vedetä sitä kaikkea nyt. Eli näillä aamu käyntiin. Ja sitten vaan leirin purku tosta. Ja ettepäin. Kohti Urjalaa takaisin. Jotta jäähän katsomaan, mitä tää viimeinen reissupäivä tuo tullessa. Se on moro. No niin, sitten vaan polun päälle. Ja kiitos Valijärvi, tarjosit mahtavan leiripaikan. Sen verran juurakkoinen polku, niin kävellään nyt tää. Op! Kato nyt, Polin nappasi heti kantoon kiinni. Niin, ja tässä oli sitä juoksuhiekkaa. Tänne tullessa ei päässyt ylös asti, kun luisti niin piruksi. Aha! Ei vesisateesta kukaan mitään ole puhunut. Täällä alkoi satamaan. Jaa. No, katsotaan miksikä se siitä muuttuu. Joten. Vähän paakkarassa eilinen tuntuu. Mä otin tämänkin semmosena pienenä testinä tän retken, että en laittanut pipsejä ollenkaan, kun mulla oli ajatus siis, että tehdään vaan pari semmoista 50 päivää, mutta toi eilinen sitten venähtikin ihan mukavasti. Niin. Ois ne pipsit ollut ihan paikassaan. Mutta toisaalta eipähän tässä tälle päivälle hirveän montaa kilometriä oo. Varmaan persaus kestää. Sen piti alkaa satamaan vasta 3 korvilla. Ja mulla piti olla ihan hyvä aika ehtii sateen alta pois. Niin kai tää nyt on vaan joku pilvenreuna, mikä vähän leikittelee mun kanssa, koska tuolla edessä on aivan selkeät. Niin. Jos ajetaan vähän rallia sadepilvien kanssa. Ei millään viittis alkaa sadevaatteita repimään päälle. Katollaan miten tässä käy. Ei tää nyt ihan pientäkään tää sade oo tässä kohti, mutta jos tää ihan tässä yltyy, niin siihen on sitten vaan pakko taipua. Joten
Tervetuloa mukaan viimeisille kilometreille. Kohti Urjalaa mennään. Ja jep. Joten upeaa reittiä eteenpäin. Kattokaa nyt. Noin, kyllä se sade vaan varotteli. Pääsin karkuun. Tänne on vähän tuotu uudempaa soraa. Tämmöisen kanssa kannattaa olla vähän varovainen. Voi välillä lähteä vähän rengasta viemään. Kun se ei ole ihan vielä pakkaantunut tonne tiehen. Mutta se oli onneksi aika helppo pätkä. Joo. Toivottavasti kuivin nahoin päästäis maaliin asti. Ei me enää haittais yhtään. Kyllähän tosiaan yksi pien pikitien pätkäkin oli, mutta hienosti tää reitti on kyllä mennyt niinku pelkkää graveliin. Sinne ei kyllä montaa kilometriä ole tähän satkuun mahtunut pikitietä. Hito hienoa. Joten eteenpäin. Se sateeli. Noin. Pääsin sadetta karkuun. Siellä ne takaa ilmeisesti pilvet seuraa. Mutta edessäpäin paistaa aurinko. Ai. Kampi pyörii kyllä hitokseen hyvin. Jotenkin harmillista, että retki päättyy tänään. Ois voinut vaan jatkaa taas. On toinen yhden yön retki vähän semmonen hätäinen irtiotto arjesta, mutta sekin kannattaa. Jos ei ole enempää aikaa, niin ei oo. Kyllä niitä parempia aikoja sitten jossain kohti taas tulee. Kyllä niinku sielu lepää tämmösillä retkillä. Päivän istut satulassa niin kuin eilenkin 8 tuntia. Poljin, ihastelin ja ihmettelin. Kyllä kelpas. Mutta jatketaanhan me tässä laskettelua kohti Urjalan keskustaa. Tässä on liki 15 kilometriä jo matkaa taitettu. About sen verran siis vielä jäljellä. Katsotaan, mihin tää tie meidät johtaa. Nyt tää tosissaan on ollut tämmönen 6 kilometrin pikitiesiirtymä tähän väliin. Mutta hienoa polveilevaa tietä tämäkin. Eikä auton auto. Vieläkään. Kyllä vähän merkillistä. Kun on Zombieland. Joo. No hyvä, ettei oo. Saa rauhassa polkea. Joten jatketaan polkemista.
Pölkinvuorihan tarjoaa kaikenlaista. Mukava tuommoinen päiväretkikohde. Täällä on kesäkahvila ja oli kyllä aika fiinit leivokset. Piti ottaa tuommoinen mustikkapiirakka ja hörpätä kupilkallinen kahvia. Mutta löytyy täältä paikallisiltakin sitten, niin täällä on myyntiä, noiden taimien myyntiä ja kaikenlaista. On kukkapuistoa, luontopolkua ja eväsmäki, eli tommonen grillikotakin löytyy 15 hengelle. Sen voi vuokrata erikseen. Ja sitten toki toi Pölkinvuoren näköalapaikka, missä vietin pitkän tovin maisemia ihaille. Oli vähän helpompi tätä oikeaa kautta lähestyä Pölkinvuorta. Olisi ollut tuo Jyrkänteen kapuaminen fillarin kanssa vähän mahdoton paikka. Hieno mesta. Semmonen Pölkinvuoren kasvimaailma osuu reitin varrelle. Kyllähän tuolla olisi pidemmänkin tovin viihtynyt, mutta mua on vähän jännää, että toi saderintama tuolta on puskemassa päälle, niin jäi nyt vähän lyhyen lännäksi toi vierailu, mutta pitää joskus varmaan tulla paremmalla ajalla uudestaan. Siellä on kaiken näköistä tarjolla. Nyt sitten viimeiset kilometrit edessä kohti Urjalaa. Tässä on varmaan joku 10 kilometriä. Jäin yhtään liian myöhään hypännyt satulaan, koska alkoi heti vettä ripeksiin. Taas mennään saderintamaa karkuun. Katsotaan, että päästäänkö maaliin asti kuivin paidoin. Vai tarviiko sadetakkia alkaa päälle heittämään? Se jää nähtäväksi. Mukavampi se on maaliin asti mennä tämmöstä vanhaa metsäautotien pohjaa. Tuottaa tosta pikitie. Täällä ei autoja kulje. Saa rauhassa mennä. Mutta olisi ollut kyllä kapuaminen tästä suunnasta. Koska mä tulin sieltä jonkun museon läpi. Niin se oli semmoista tosi loivaa nousua. Ei oikeastaan ylämäkeen juurikaan, vaikka se oli vähän semmonen seikkailuhenkinen pätkä, mutta se oli upea. Niin sieltä kyllä oli lähestyminen paljon helpompaa. Ei niin hapokasta. Mutta jatketaan me tän mäen kapuamista. Vähän lähdyttää. No nyt on helmeä. Loppuu vielä joku tämmönen neulaspolun pätkä.
Nyt kävi sen verran pehmoseksi tie, että ei noussut mäki ylös. Ensimmäistä kertaa tällä retkellä piti hypätä satulasta pois ja tunkata. Ja on niinku tasaisellakin tämmönen upottava hiekka. Pikkasen nihkeetä ajettavaa, niin saatiin tommonen ylämäen pahanen, niin ei noussut. Ja näillä huudeillahan mä kävin alkulämmöt hakemassa, joten ollaan niinku aivan nurkalla. Maali häämöttää, liki näkyy jo. Ja tuntuu kyllä tämän päivän jäljestä, että helposti menisi se. Jännä. Eilen oli jotenkin niin takkunen ja tänään kampi pyörii senkin edestä. Vaikka oli tommonen vaikka oli tommonen 2 kilometri santapätkä. Kaikenlaista alustaa sitä on jo ollut, mutta ei tommoista juoksuhiekkaa vielä. Onneksi sitä ei ollut pidemmältä. No niin. Tähän melkein pitäisi lyödä yksi retken tunnelmat nyt kun tässä hiekkatiellä ollaan. Tässä ei ole enää kuin 0,5 kilsaa kun päästään Pikitien makuun. Niin. Päällimmäiset tunnelmat on se, että oli paha retki. Kannatti lähteä tämmöiselle lyhyelle 1 yön retkelle. Hyvä irtiotto harjasta. Reitti monipuolinen, mukavasti haastetta siellä täällä. Se alkupätkä ensimmäinen päivä, niin siellä oli suht vähän nousua, mitä nyt sen päivän lopussa sitten. Tänään vähän enemmän ylämäkeä. Tänään pisin pikitiepätkä 7 kilsaa, mutta jos hatusta pitäisi vetästä, niin olisiko 10 kilometriä ollut yhteensä pikitietä tällä retkellä. Pyörä toimi, ukko ei niin hyvin. Ja hypätään nyt vähäksi aikaa pois satulasta. Noin. Jotta. Hieno elämyksellinen retki, jolla voisi viettää useammankin päivän, jos niinku tommonen kulttuurihistoria ja Väinö Linnan jutut enemmälti kiinnostaa. Vähän aikataulutusta vaatii, että tietää, että nuo kaikki mestat on auki ja siellä jonkinlainen opastus olisi paikalla. Palveluita matkan varrella hyvin, eli jos et saa halua puskassa yöpyä, niin esimerkiksi Kajaniemi Camping ja sitten siellä Nuutajärvellä on hotelli, niin ainakin nyt ne mä tiedän. Ja varmaan paikkakunnalta löytyy kaiken maailman Airbnb:tä ja muitakin niin kuin mökkejä mitä vuokrata. Joten onnistuu mainiosti lakanoista lakanoihin systeemillä myös. Aika pitkää pätkää tuolla kumminkin niin kuin silleen, ettei sillä mitään varsinaisia palveluita ole. Niin kannattaa ottaa vettä tarpeeksi mukaan. Itellä mulla oli 3 litraa juomarakko repussa ja sitten tuossa pyörän alla noin 2 juomapulloa. Ja kerran täytin siellä viinitilalla kaikki. Niin vedet on riittänyt loistavasti. Hieno retki. Pyörä on hieno keksintö. Ja jälleen kerran voi todeta sen, että Suomi on seikkailijan paratiisi. Joka pitäjästä ja kunnasta löytyy ihan uskomattomia juttuja. Tää oli mulle elämys. Kiitos Urjala. Hei, ja kiitos, että katsoitte videon. Jos tää reitti kiinnostaa,
niin mä pistän pari versioa tuohon videon kuvaukseen tästä. Vähän semmonen siistittymän version. Ja sitten tämän mun ajaman pätkän. Ehkä. No, katsotaan mitä sinne tulee. Mutta jälki löytyy sieltä. Ja joo. Ja otan nyt toki kaikki kanavat muutenkin seurantaan. Ne Instat ja YouTubet ja Instagramit ja TikTokit. Niin pysyt tarakalla paremmin, mitä tää ukko puuhaa. Ja. Palataan taas seuraavalla videolla. Mitä ikinä se sitten onko. Se on moro. Ja pikkuinen vinkki vielä tuommoiselle niinku paikallisretkeilijöille, ketkä haluaa enemmän tässä niinku Urjalan keskustahuudeilla pyöriskellä, niin täällä on todella monta laavua myöskin. Mä en käynyt kyllä retkelläni sillä lintutornilla olevalla laavulla, mutta tästähän löytyy vaikka ja mistä laavuja. Et voisi ihan hyvin joskus vielä tehdä semmoisen laavujen kierroksen tänne. Katsotaan. Mutta hei, katsotaan tuosta kartasta, niin siinä näkyy kaikkien laavujen paikatkin.